Mikä nimesi? Pinokkio. Pinokkio. P-I-N-O-P-I-O. Hukkaamme kallista aikaa. Tule, käymme teatteriin. Hei, diddy-dee, näkään teatteriin. Kun julkisuutta näin tarjotaan, rahakin aivan solkenaan. Hei, diddy-dee, ei huolta mulla ei. Ja koululäkset multa niin, kun käyn teatteriin. Ta-dam, diddy-dam, da-dam, da-dam, da-dam. Hyvä omatunto! Minusta tulikin myöhässä heti jo aamusta. No jaa, tuskipa hepulaa joutuu koulumatkalla. Voi pojat, paraati! Hei, diddy-di, me käyn teatteriin. On pukukin niin kuin herralla ja kakkua aina ruokana. Hei, sano Pinokkio, mitä sinä nyt? On siellä lystikäs tunnelma, saat ajella aina vaunuissa ja syödä helppoja karkkeja. Me käyn teatteriin. Pinokkio! Hei, diddy-di, me käyn teatteriin. On siellä valoa loistoa, saat ähkinöitänsä poissia. Hai, mikä se oli? Se on Sammu Sirkka. Mitä sinä siellä teet? Hää? Kuka? Mikä musiikka? Missä? Voi poikaseni, sinä näet olemattomia. Voi ei, hän on omatuntoni. Hän... No, rauhoitutaanpa. Ei siellä ole mitään pelättävää. Pinokkio, Pinokkio, tänne päin. Voi Sammu Sirkka, minusta tulee näyttelijä. No niin, rauhoitutaanpas. Muistatko mitä sanoin viettelyksestä? Aha. No, se on hän. Voi ei Samu, tuo on Rehti Repo. Rehti Repo! Päästä ulos täältä! No niin, näin sanomme heille. Et voi mennä teatteriin. Kiitä kuitenkin kutsusta, mutta valitettavasti sinun on pakko mennä kouluun. Mm-hmm. Pinokkio! Hoi Pinokkio! Huhuu! He tulevat kohta. Tee kuten sanoin. Huhuu! Pikku poikani! No siinä! Missä oli Mikaan? Aivan niin! Käy teatteriin! Näkemiin, Sammu Sirkka! Näkemiin! Näkemiin? Huh? Näkemiin! Hei Pinokkio! Et sinä voi! Siellä se menee! Mitä nyt? Kerron hänen isälleen. Ei, se on kantelua. Menen perään itse!